Hei ja tervetuloa kuulemaan korkeakoululiikuntapalveluista. Katsotaan seuraavaksi lyhyt esittelyvideo, mitä kaikkia palvelut sisältävät. Jos sinusta tuntuu hyvältä, voisimme seuraavaksi kaikki yhdessä haastaa hieman tasapainoa ja nostaa toisen jalan ylös ja seistä yhdellä jalalla hetken aikaa. Voit pitää kädet yhdessä tai auttaa tasapainoilemaan. Vaihtele jalkaa omaan tahtiin. Tässä on Opiskelijoiden liikuntaliiton eli OLL:n esittelemä liikkumismerkki, joka on mihin tahansa kalvoesityksiin liitettävä merkki tai symboli, joka muistuttaa niin kuuntelijoita kuin luennoitsijaakin istumisen tauottamisesta, työskentelyasentojen vaihtamisesta ja luennon aikaisen pienenkin liikkeen merkityksestä. Liikkuminen voi olla muutakin kuin merkin liike, vaikka vain asennon vaihtaminen. Kun liikkumismerkki esiintyy, on aika liikahtaa. Oletko miettinyt, millaista olisi kokeilla tennistä tai haluat pelata mölkkyä tai petankkia puistossa kavereiden kanssa? Kaikkea ei tarvitse omistaa. Voit lainata Metropolian kampusten kirjastoista tai kuntien kirjastojen liikuntavälinelainaamosta liikuntavälineitä ja testata. Liikuntapalveluita on tarjolla Metropolia Myllypuron ja Myyrmäen tiloissa, joissa molemmissa on kuntosali ja liikuntasali erilaisiin palloilulajeihin ja ryhmäliikuntaan. Voit liikkua kummalla tahansa kampuksella riippumatta siitä, missä opiskelet. Liikuntapalveluiden parissa on mahdollista liikkua kuntosalilla, pelata sulkapalloa, osallistua ryhmäliikuntatunnille ja varata liikuntasali omaan harjoituskäyttöön. Lisäksi pääset käyttämään Jokope-videotreenipalvelua, jossa on niin reaaliaikaisia harjoituksia kuin tallenteita, pääasiassa ruotsiksi ja englanniksi, mutta välillä myös suomeksi. Hanki Metkan jäsenyys, joka sisältää liikuntapassin itsepalveluvuoroihin, tai osta liikuntapassi itsepalveluvuoroille tai ryhmäliikuntapassi erikseen verkkokaupasta. Luo tunnus Gym-Controlin verkkokauppaan ja sovellukseen. Lataa Gym-Control-sovellus sovelluskaupastasi ilmaiseksi ja kirjaudu luomallasi tunnuksella. Palveluita ei pysty ottamaan käyttöön ilman puhelinsovellusta. Ota yhteyttä Metkaan ja pyydä heitä aktivoimaan jäsenyytesi kuuluva liikuntapassi itsepalveluvuoroille tai ilman opiskelijakunnan jäsenyyttä osta passi suoraan verkkokaupasta. Kaikkia liikuntavuoroja ja tunteja on mahdollista varata viikko etukäteen. Jokaiselle vuorolle ja tunnille leimataan sisään ennen sen alkua joko ilmoittautumislaitteella liikuntatiloissa tai avaamalla puhelinsovelluksella liikuntatilan ovi. Voit myös osallistua vuoroille ja tunneille ilman ennakkovarausta leimaamalla sisään paikan päällä ilmoittautumislaitteella juuri ennen vuoron tai tunnin alkua. Jos et pääse käyttämään varaamasi vuoroa, muista perua se viimeistään 2 tuntia ennen sen alkua. Jos jätät leimaamatta sisään 4 vuoroa tai tuntia kuukauden sisällä, sinulta poistuu ennakkovarausoikeus kuukaudeksi ensimmäisestä unohtuneesta varauksesta laskien. Tästä huolimatta tunneille tai vuoroille voi osallistua leimaamalla itsensä sisään suoraan paikan päällä ilmoittautumislaitteella juuri ennen vuoron tai tunnin alkua. Liikkumismerkki vilahtaa jälleen. Nouse seisomaan ja ota kuvitteellinen sulkapallomaila käteen ja lyö ilmassa vastaan tulevaa sulkapalloa. Hyvä. Vaihda kättä. Vielä kerran molemmat kädet. Pyrimme tarjoamaan monipuolisia liikuntapalveluita mahdollisimman edullisesti. Ajantasaiset hinnat näet verkkokaupasta ja opiskelijan tietopankista. Leimataan sisään ennen vuoroa tai tuntia. Kuljetaan vain sisäpelikengillä liikuntatiloissa. Jätetään kaikki ulkovaatteet ja ylimääräiset laukut pukuhuoneisiin, jotta liikuntatiloissa on riittävästi tilaa liikkua turvallisesti. Osallistutaan ajoissa ohjatuille tunneille. Huomioidaan kanssatreenaajat. Annetaan treenirauha muille. Ei varata kuntosalilaitteita. Laitetaan välineet paikoilleen käytön jälkeen. Noudatetaan korkeakoululiikunnan turvallisemman tilan periaatteita, jotka löytyvät opiskelijan tietopankista.
Ota somekanavamme seurantaan, niin pysyt perillä ajankohtaisista asioista. Tiedotamme lisäksi myös uutiskirjeellä. Tsekkaa opiskelijan tietopankki, jonne on koottu lisätietoja palveluistamme sekä vastauksia usein kysyttyihin kysymyksiin. Tavoitat meidät parhaiten sähköpostitse osoitteessa info@memove.fi. Kiitos kun seurasit. Tsemppiä opintoihisi.